Moikka! Katsotaan tällä videolla meidän valikoimasta löytyviä lupavapaita turvasumuttimia. Tässä on turvasumutin, jonka tehoaineena on mentol. Tämä sokaisee päällekarkaajan hetkellisesti ja antaa muutaman sekunnin etumatkaa. Käyttötarkoitus on siis uhkaavien tilanteiden sekä oikeudettomien hyökkäysten torjuminen. Tämä pakkaus on hyvin pienikokoinen ja itsessään helppokäyttöinen. Tämän turvasumuttimen käyttöetäisyys on 1-5 metriä ja tässä pakkauksessa on 55 ml tuotetta, eli ei ole kertakäyttöinen. Tämä turvakerroin merkkinen turvasumutin on Suomessa kehitetty ja valmistettu. Sitten samalta merkiltä tämmönen turvasumutin 3-in-1. Tämäkin on täysin lupavapaa turvasumutin, jossa on 3 eri toimintoa. Eli tässä on samalla tavalla mentol, joka hetkellisesti sokaisee päälle karkaajan. Tässä on väriaine, joka merkitsee kohteen, sekä tässä on vielä hälytin ääni. Se väri on täysin vaaratonta elintarvikeväriä, joka lähtee pesussa ja iholta lähtee muutamassa päivässä riippuen vähän pesukerroista. Nämä sumuttimet ei aiheuta pysyviä vammoja ja nämä on turvallisia käyttäjälleen. Tätä hälytin ääntä voi käyttää myös muissa tilanteissa, esimerkiksi kaatumis- tai loukkaantumistilanteissa kiinnittämään sillä muiden huomioon. Nämä lupavapaat turvasumuttimet voit ostaa verkkokaupastamme aseaera.fi.